Tervetuloa Aila Korpelantilan viidennen jakson pariin. Tällä kertaa kurkataan, miten meidän kasvinsolutoimenpiteet on onnistunut ja tutustutaan muutamiin viherlannoituskasvien juuristoihin. Ne on kovin erilaisia ja auttaa maaperää eri tavoin. Tuha mukaan. No niin, mä esittelen nyt tässä vähän näitä eri kasveja ja kasvien juuria, mitä näissä meidän viherlannoituspelloissa, saneerauskasvipelloissa kasvaa. Ja kun tällaisen viherlannoitus- tai saneerauskasvin pellon kylvää, niin siellä pitäisi olla mahdollisimman monipuolinen kasvivalikoima, että tulisi mahdollisimman monipuolinen juuristomassa sinne peltoon. Eri kasvit kasvattaa, toiset kasvattaa tällaisia porkkanamaisia juuria ja toiset sellaisia rihmamaisia. Ja mitä enemmän siellä on tavaraa, niin siellä sitä enemmän siellä on sitten elämää näille maanalaisille eliöille. Ja sitten saadaan sinne ilmatilaa ja sitten vesitilaa sinne peltoon. Eli tässä on nyt toisen vuoden sikuri. Oikein mahtava tällainen porkkanamainen juuristo. Ja kun tämä sinne mätänee, niin tulee oikein kunnolla vesireittejä ja ilmareittejä madoille. Sitten tässä on puna-apila. Puna-apilas on tällainen rihmastomainen juuristo. Tekee pieniä reikiä sinne valtavasti. Sitten tässä on muokkausretikka. Siinä on myös tällainen porkkanamainen juuri. Muokkausretikka, jos sen kylvää keväällä, niin se kasvattaa enemmän tätä maanpäällistä ja vähemmän juuria. Ja jos sen kylvää sitten juhannuksen jälkeen, niin sitten se kasvattaa vähemmän tätä maanpäällistä ja enemmän juurta, koska se valmistautuu sitten talvia varten. Sitten tässä on tattari. Ja tattarilla on myös tällainen hyvin syheyrämäinen juuristo. Ja tattarissa on sellainen erikoinen että ominaisuus, että tämä tattarijuuristo louhii sieltä sitten fosforia maasta käyttökelpoisempaan muotoon seuraavaa kasvia varten. Tattari on esimerkiksi Amerikassa hyvin suosittu tällainen maanparannuskasvi. Sitten hunajakukka. Hunajakukka kasvaa tosi nopeasti. Kasvattaa tällaisen, kans tällaisen porkkanamaisen juuren peltoon. Että jos pitää olla sellainen nopea viherkesanto muutaman kuukauden aikana, niin hunajakukka ja tattari on hyvät valinnat sellaiseen. Että se on vähän käyttötarkoituksen mukaan. Ja että pidetäänkö yhden vuoden kesanto vai kahden vuoden kesanto, niin sen mukaan sitten kasvivalikoimat. No niin, nyt on pölyttäjät saanut tästä kasvustosta nauttia muutaman viikon ja nyt saa sitten tästä eteenpäin maanalainen eliöstö, eli kaiken maailman marot ja pieneliöstöt ja mikrobit saa ruokaa tässä, kun tämä sekoitetaan tähän pintakerrokseen. Siinä riittää nyt herkkua sitten maanalaiselle eliöstölle. Tästä tulee samalla tehtyä kasvuston murskaus ja sitten samalla tulee pienennettyä se tuohon jo pintamaahan, että saa sitten alkaa tällainen lahoaminen käynnistyy. Tästä tulee hyvää ruokaa nyt madoille sun muille. Tässä saadaan sitten samalla vähän tätä rikkapainettakin kuritettu. Tänään on tullut urakoitsija levittämään kipsiä, eli kalsiumsulfaattia. Ja tämä kipsi laukaisee täällä pellossa saman tien sellaisen kemiallisen reaktion, että maahiukkasista alkaa tulemaan isompia mikromuruja. Ja tämä tarkoittaa, että pellon mururakenne paranee, joka vähentää eroosiota, eli pintavalumia. Ja tämä tarkoittaa, että muun muassa fosforia ei lähde sitten niin herkästi pintamaan mukana vesistöihin. Ja samalla sitten fosfori säilyy paremmin pellossa ja kasvien käytettävissä. Kipsin haittapuolia on se, että se voi taas sitten päinvastoin lisätä magnesiumia ja kaliumin valumia. Eli jos pellossa on magnesiumia ja kaliumi heikkoja jo valmiiksi, niin sitten niistä voi tulla sitten ravinnepuutoksia kipsikäsittelyn jälkeen. Niin, kiertotalous on kuuminta hottia nykypäivänä.
Me otetaan yhteistyötiloilta vastaan vuosittain naudan lietettä ja broilerin kuivalantaa. Orgaaninen lannoite tuo peltoon humusta ja sitä kautta multavuus lisääntyy. Ja näin ennen kylvyä levitettynä niin lannoite tulee heti tehokkaaseen käyttöön, kun tähän kylvetään. Sitten tehdään kylvymuokkaus ja kylvetään tähän saman tien perään. Että tämä on kiertotaloutta parhaimmillaan. No niin, käydään katsomassa, mitä meidän kauralle kuuluu. Nyt ollaan lohkolla, jossa käytiin yhdessä kesäkuun alkupuolella. Silloin oli erittäin kuivaa ja kuumaakin ja täällä lohkolla rikat oli tosi pieniä ja silloin suunniteltiin ja sitten myös toteutettiin tuuler-käsittely, joka toimi siinä vaiheessa tosi hyvin, mutta kesäkuun edetessä saatiin merkittävästi lisää sateita ja saatiin sen myötä sitten paljon lisää rikkoja, muun muassa mataraa valtavia mattoja ja annettiin tänne sitten fluroksipyyriä muutaman viikkoisen tuuler-käsittelyn jälkeen ja sillä saatiin sitten rikkoja, muita rikkoja sieltä pois täältä kasvuston seasta. Ja nyt tämä kasvusto näyttää ihan hyvältä. Kyllä täältä löytyy ohdaketta, täältä löytyy valvattia, pieniä pesäkkeitä, mutta pääsääntöisesti kasvuston päälle ei ole kiivennyt kovin paljon rikkoja, mikä on tietysti se meidän tavoite. Täältä ruiskutusurasta löytyy aika hyvin muun muassa kylänurmikkaa, eli aluskasvillisuutta täältä kyllä löytyy. Ja tämä sai silloin korren kasvun alkuvaiheessa medaksmaksia ja sillä tämä kasvusto on pysynyt suht maltillisen pituisena, mutta sitten kyllähän täällä nämä lisäsateet on tehnyt sen, että kaura on tällä hetkellä reilusti yli vyötärön korkeudella ihan vielä kainalossa tämmöistä 170 naista, eli kyllä täällä pituutta tässä kasvustossa hyvin on. Mutta toistaiseksi on pysynyt pystyssä ja sehän on se pääasia. Tautiainetta me ei tänne ole annettu lainkaan. Me koitetaan luottaa meidän hyvään viljelykiertoon ja kauran tauteihin. Tauteja tännekin on tullut näköjään selvästi. Siellä on varmasti kehälaikkua ja siellä on varmasti myös ihan peruskauran lehtilaikkua, mutta ei se nyt ihan hirvittävän pahalta näytä siihen nähden, että on ollut todella märkä kasvukausi. Heinäkuu erityisesti ja kesäkuun puolesta välistä saakka, eli tässä on nyt jo kuutisen viikkoa ollut hyvin kosteita olosuhteita. Kaura rupeaa vaihtamaan väriä, eli kaunis vihreä rupeaa pikkuhiljaa jo paikoin kellertämään. Täältä löytyy kellertäviäkin tähkylöitä jo näistä röyhyistä, eli puintiaika meillä täällä lähestyy. Ohra on meille tärkeä kasvi. Käydään kurkkaas, mitä Hermannille kuuluu. Hermanni sai rikkakäsittelynä tuuleria ja sitten fenoksihappoa, mutta käsittelyn jälkeen saatiin vettä niin kuin varmaan moni muukin ja ruiskutuksen jälkeen tänne on taimettunut aimoannos muun muassa orvokkia, vesiheinää, mataraa, peippiä, kaikenlaista mitä me muistetaan ensi vuonna toivottavasti torjua sitten hyvissä ajoin ja huolehtia, että rikat olisi taimettunut, kun sitä ruiskutusta seuraavana vuonna tehdään. Niin kuin nähdään, niin tänä vuonna yhden ruiskutuksen taktiikka rikka-aineiden suhteen ei ollut mikään helppo, mutta kyllä me nyt tähän siinä määrin ollaan tyytyväisiä, että ei täällä nyt rikkaa toistaiseksi ainakaan ole kovasti kiivennyt kasvuston päälle. Hermanni sai myös medaksmaksi ja sen avulla ollaan toistaiseksi ainakin vielä pystyssä. Pienen pieni annos Trinexapakkia meni vielä lippulehtivaiheelle. Näin jälkikäteen ajateltuna se olisi saanut olla vähän isompi, mutta vielä se on riittänyt. Katsotaan, riittääkö se sitten loppuun saakka. Lisäksi tämä on saanut Priaxoria ja tauti ei tätä kasvustoa ole vaivannut, eli hyvin ollaan päästy kasvamaan ja tähkät on kohtalaisen mittaisia. Aikaisesta ohralajikkeesta kuitenkin kyse, niin ollaan ihan tyytyväisiä. Tänne tullaan seuraavan kerran puimurilla. Tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Kasvustot on ruiskutettu, puimuri viety huoltoon, kasvustot rupeaa tuleentumaan. Seuraavassa jaksossa päästään varmaan jo puimaan. Nähdään silloin!